Ilkka Tykkyläinen, Pohjolan Voiman toimitusjohtaja. Pohjolan Voima on 76 vuotta Suomessa toiminut energiayhtiö ja tuotetaan lähes 20% Suomessa tuotetusta sähköstä. Yhteiskunta sähköistyy todella hurjaa vauhtia. Liikenne, hyvin konkreettinen esimerkki. Teollisuus yhtä lailla, teollisuuden prosessit sähköistyy. Eli sähkö tulee kaikkialle, mitä teemme. Kuinka laajasti kuitenkaan tiedämme, mistä meidän sähkö tulee ja mikä meidän valintojen merkitys on tässä kehityksessä? Sähkö on keskeinen keino ratkaista ilmastonmuutoshaasteet ja sitä kautta me erityisesti energia-alalla ja Pohjolan Voimassa toivoisimme, että me saisimme kaikki laajasti mukaan miettimään tätä asiaa. Sähkö koskee meitä kaikkia ja sitä kautta me haluaisimme, että kaikki on mukana rakentamassa uusia toimintamalleja sähkön ympärille.